tonttu Hämeenlinnassa. Lunta alkoi sadella, pienet jäljet sillalla, vallihaudan kohdalla. Tonttu ilta myöhällä, yksin postireissulla, sohjoisella kelillä. Hämeenlinna kotina, tontun valtakuntana, harmaat kivet muumina, vanaja vesistönä. Tonttu linnan vahtina, koti luontais etuna. Tontun askel hentoista nauttii ensi lumesta, punaisista postista, linnan salaisuuksista. Polut ehti lakaista, varsi katkes ruudasta. Kotirauha linnassa, hartiat kumarassa, lumi veijuu ilmassa, tuli pala takassa. Tonttu kuoli unessa, ikä vain numeroissa. Harniskat kilikovat, vitriinissä seisovat. Talven viimat puhuvat, linnan seinät kuuluvat. Kuuseen valot syttyvät, joulutunnelman tuovat. Kaupungin valon voimu, ihmisten juhlahumu, kiireinen arkiaamu. Tähdet verhoaa sumu, lähenee jouluaamu, kirkon kellojen kumu.
kanssa Afrikan nörtti. Moi, että hyvä. Heti valmis, Helena. Aina, Joona. Pirtele. Tervetuloa.